Katso, gardi punaiset portit. Mautau, gardi punaisten porttien vartio, ja te ette muuten mene tästä. Me olemme kuningas Anderille lähettilää, ja meillä on aseenamme Kalaksen siunaamat artefaktit. Valmistaudu kuolemaan, sinä jumalten hylkäämä hirviö. Okei, no ei muuten varmana oo. Okei, miten niin ei oo? Okei, pelinjohtajat sanoo, että ne ei oo tässä pelissä mukaan. Okei, kyllä me nyt on. Meillä on vähän kiire, meidän bussi lähtee ihan just. Okei, no menkööt sit tän kerran. Kalaksen mahdin, maan ikiaikaisen vihan voimalla. Valitsen sinut! Hei, näytä sut pulloa. Siinä on hyvää vettä. Mä haistan. Täällähän on viinaa. Sun pitää kaataa se pois. Katotaas sit sun laukkuas. Mitäs tää on? Se on lempasi. Se on meidän sakka. Okei, selvä on. Tervetuloa. Kato, old schoolin dunkeo. Mennään kerää expaa. Hitto. Meillä ei ole tarpeeksi expaa. Mä menen käymään tuolla. Pahuksen lomukset eli täällä ei tollasii katteet. Nyt saa turpa. Ai saakeli, jätkäly oikeesti. Ei ota aina pataa. Tässä paikassa on jotain hämärää. Joo, niin on. Kumpi menee kysy? Otetaan KPS:stä. Ei hävis. Sä meet. Eiks tää ookaan Robecon?